Millainen sun mielestä pitäisi olla puolustusvoimien budjetti Suomessa? Mä oon sanonut, että mun mielestä sitä pitää katsoa niin kuin tarkoituksenmukaisuuden pohjalta. Ja sillä mä tarkoitan sitä, että nythän käytännössä Suomessa on ollut sellainen tilanne, että kun meillä on ollut perusteltuja investointitarpeita ja me ollaan päätetty niistä, niin meidän puolustusmäärärahat on noussut yli tämän 2% suhteessa BKT:hen. Meille tulee kuitenkin myöskin sellaisia ajanjaksoja, jolloin meillä ei ole niitä investointitarpeita. Ja silloin se voi mun puolesta myöskin mennä alle sen 2% BKT:sta, eli mä en niin kuin itse näe tarkoituksenmukaisena naulata se kahteen, jos ei ole tarvetta sille. Eli mä oon sanonut, että pysyvät menot, jolla siis rahoitetaan käytännössä puolustusvoimien niin kuin perustoimintaa, varuskunnat, niin kuin harjoitukset, kaikki mitä tehdään, että mun mielestä ne voidaan pitää niin kuin nykyisellä tasolla ja sitten niin kuin hyväksytään se, että investointien mukaan nousee ja laskee näin. Tai oleellisinta on se, että rahoitetaan sellaisia asioita, mihin on tarvetta.